Ja tämä varmasti muissakin ryhmissä huomataan kuin Top-Fuelissa, mutta etenkin teillä siinä on todella paljon tekemistä tuossa lähtöjen välissä ja siitä on niin sanotusti sellainen huvi kaukana, se tulee toista kautta se huvi sitten. Niin, se on se tunnin täydellinen koneremontti, että sillä kun sitä lähtee asiaa purkaan, niin kyllä kauheasti ylimääräistä aikaa siihen väliin jää. Kyllä. Ja oletko tulossa nyt sitten tänään vielä testille? Mitä todennäköisesti? Mä oon nyt ollut sen verran kierrottanut, että mä tiedän missä mennään, mutta näillä ei. Kiitoksia Timo Lehtimäki. Kiitos. Ja sitten, hyvät naiset ja herrat, siinä oli siis meillä Timo Lehtimäki, joka toi Top-Fuel-autonsa tänne viikonlopuksi testilähtöihin. Kiitoksia Timolle ja tiimille. Ja nyt me jatkamme sitten finaaleilla. Näin on, ensimmäinen finaali on valmiina alkamaan. Se on Set ja Pet. Ryhmät siellä ratkovat paremmuuttaan. Jatta Ojanperä vasemmalla radalla. Motoparkit tapaan. Ojanperä raivasi tiensä finaaliin asti tällä Audi 200 ja Mika Saari siinä mielessä. Ja sieltä sitten lähdetään 4 sekuntia perään ampaisee. Mika Saari ottaa siinä Jatta Ojanperä jälleen loistavan lähdön 0.009 reaktioilla. Miten käy? Loppuun asti tiukka taistelu tästä tulee ja